studiosta. Tenniskauden ensimmäinen Grand Slam Australiassa lähestyy. Jarkko Niemisen ensimmäiset ottelut tänä kautena ovat sujuneet hyvin. Janne, mistä tämä kertoo? Oikeastaan siitä, että Nieminen on hyvässä tilanteessa, on saanut olla nyt terveenä. Vuosi sitten oli ihan eri juttu, kun hyppääjän polvi vaivasi oikeastaan puoli vuotta. Nyt hän saa pelata omalla tasollaan. Alla on hänen omien sanojensa mukaan uran paras harjoituskausi. Fyysinen kunto on parempi kuin koskaan. Viime syksynä pelit sujuvat loistavasti. Tämä on oikeastaan hyvä jatkumo sille, mitä viime vuonna tapahtui. Onko Nieminen muuttanut jotain pelaamisessaan? Tavallaan pitkän aikavälin kehitystä on tapahtunut jatkuvasti johonkin suuntaan aina. Hän ei tietoisesti ole muuttanut hirveästi enää asioita. On jatkanut samojen asioiden kehittämistä, aggressiivisen pelin kehittämistä, kämmenlyönnin kehittämistä, syötön kehittämistä. Ja eniten tuo kehitys luonnostaan oikeastaan näkyy juuri kämmenlyönnissä, jossa hänellä on tullut jopa uusia lyöntisuuntia, kuten niin sanottu inside in -kämmen, mikä on hirveän tehokas lyönti nykytenniksessä ja mitä esimerkiksi Rafael Nadal, toinen vasuri, käyttää todella tehokkaasti. Tuon lyönnin Nieminen selvästi oppi viime vuonna entistä tehokkaammin ja se on tärkeä ase hänelle. No, edessä on kova turnaus. Mitä Niemiseltä on odotettavissa Australiassa? Tenniksessä on aina se hankala puoli, että niin sanotusti oma suoritus ei ratkaise. Siis tämä vire, jossa Nieminen selvästi nyt on hyvien alkukauden pelien jälkeen, niin jos tämä olisi hiihtoa, Nieminenhän olisi 16 joukossa, eli neljännellä kierroksella. Mutta nyt jos tulee vastaan joku Djokovic, Federer, Nadal ensimmäisellä kierroksella, niin voi tulla lyhyt turnaus. Jos tulee vähänkin arpaonnea, niin uskon, että hän voi hyvinkin mennä sinne 16 parhaan joukkoon. No, alkukausi on tähän mennessä sujunut hyvin, mutta minkälaista kokonaista kautta odotat Niemiseltä? Selvästi parempaa kuin kaksi edellistä kautta. Molemmilla kahdella edellisellä kaudella on ollut se ongelma, että alkukausi on mennyt huonosti, milloin on ollut vaivoja, milloin ei ole kulkenut. Nyt odotan, että hänelle tulee näitä hyviä piikkikisoja niin kuin heti tähän alkuun. Ja odotan selvästi, että hän ensimmäisten 2-3 kuukauden aikana tänä vuonna selkeästi ensinnäkin ratkaisee paikan Lontoon olympialaisiin, ottaa jotain tuollaisia Grand Slam-kisojen neljännen kierroksen tyylisiä saavutuksia, kenties olympialaisissa 16 joukkoon, jotain tällaista. Ja odotan kyllä, että itse asiassa Nieminen voittaa tänä vuonna uran toisen ATP-kilpailun. No, se on hieno arvio. Hyvä. Ensi maanantaina alkaa Australian avoimet. Uusi studio, kiittää.